No niin, nyt on kello tasan. Hyvää huomenta kaikille ja tervetuloa tähän RT:n syksyn suhdanneinfoon, vaikka oikeastaan tämä on loppukesän info, kun ulos katsoo. Ja mennään tänään ihan taas tuttujen askelmerkkien mukaan, eli meidän pääekonomisti Jouni Vihmo esittelee ensin tämän suhdanneennusteen kokonaisuudessaan, ja sitten hänen jälkeensä niin toimitusjohtaja Aleksi Randell puhuu ennen kaikkea lyhyesti tuosta asuntorakentamisen tilanteesta ja ARA-tuotannon näkymistä. Jos tulee kysymyksiä matkan varrella, niin voi taas nostaa joko sieltä sen käsimerkin tai sitten laittaa chatissa kysymyksiä. Et voi laittaa myöskin tuonne esityksen lomaan tai sitten mieluiten niin, että jos on jotain semmoisia isompia kysymyksiä, niin otetaan ne sitten tuon Jounin puheenvuoron lopuksi, niin on helpompi käydä sitten samalla kertaa. Ja videot ja mikit taas sitten muilta pois päältä, että ainoastaan Jounilla ja puhujilla sitten videot ja yhteys auki. Ja aineistot kaikki, mitä Jouni näyttää tässä ja sitten samaten se meidän varsinainen katsaus ja tiedote, niin ne on nyt tällä kellonlyömällä myöskin meidän nettisivulla saatavilla, eli rt.fi/suhdanteet, niin siitä lyhytosoitteesta löydätte ne. Ja jos joku vielä twiittailee, niin X:stä käytämme sellaista tunnistetta kuin hashtag ja RT-suhdanne, niin sitten löytyy samasta paikasta. Mutta ei muuta, mä oon Merja Vuoripuro täältä RT-viestinnästä ja katselen sitten tosiaan tuolta, että jos tulee kysymyksiä ja muita, niin autan tarvittaessa. Ja nyt Jouni pääsee vauhtiin, eli ole hyvä Jouni. Joo, kiitos. Hyvää huomenta kaikille ja tervetuloa rakennusteollisuuden syksyn suhdannekatsaukseen. Kalvoja on taas paljon, mutta käytännössä meillä on aika yksiselitteinen tai yksinkertainen missio tänään. Me ollaan käytännössä tuosta niin kuin kesäloman jälkeisestä ajasta vastattu sekä jäsenille että sitten medialle kysymykseen, että onko rakentamisessa nyt sitten käänne. Ja siihen me pyritään nyt tänään vastaamaan. Sitten perustellaan tämä vastaus sitten eri rakentamisen lajeilla, katsotaan mitä eri rakentamisen lajeissa on mennyt ja sitten syvennytään vielä asuntomarkkinoihin ja asuntorakentamiseen jonkin verran ja sitten käydään läpi koko ennuste ja sitten Aleksi Randell, toimitusjohtaja, puhuu vielä tuetusta asuntotuotannosta. Tämänkertainen suhdannekatsaus on nimetty Odottavien aika on pitkä ja se tulee siitä, että rakentaminen on ollut käytännössä niin kuin, sanoisiko, pääsyyllinen tai suurin syy siihen, että Suomen talous on ollut pakkasella nyt pari vuotta ja kaikki tietysti nyt sitten odottaa, että onko siellä rakentamisessa käänne ja valitettavasti joudutaan aika synkkä ennuste antamaan, joka sitten vielä ulottuu tällä kertaa vähän pidemmälle ja se kasvunäkymä rakentamisessa on aika lailla hidas ja siitä nyt sitten tulee tämä otsikko Odottavien aika on pitkä. Mä en mene tähän niin kuin runouteen sen tarkemmin, mutta voitte katsoa tämän ajatuksen täältä meidän pääkirjoituksesta, joka löytyy täältä kalvoista ja sitten varsinaisesta suhdannekatsauksesta, niin täältä löytyy sitten kaikki se, mitä me näiden numeroiden ulkopuolella oikeasti halutaan rakentamisesta ja rakentamisen taloudesta sitten sanoa. Mutta Suomen taloudessa on tapahtumassa käänne. Suomen talous on kääntynyt kasvuun alkuvuonna, ei vielä niin kuin vuosimuutoksen näkökulmasta, mutta neljännesvuosimuutokset on kasvun puolella. Jos katsotaan suomalaisten yritysten, Suomen niin kuin elinkeinoelämän näkemyksiä tuonne loppuvuoteen, niin Suomen taloudessa tulisi elinkeinoelämän näkemyksen mukaan menemään vielä loppuvuonna oikeastaan paremmin. Kuluttajaluottamus on vielä aika heikkoa, mutta elinkeinoelämän luottamus on yleensä korreloinut aika hyvin siihen, mitä Suomen taloudessa tapahtuu. Suomen taloudessa siis jonkunlainen käänne kasvuun, mutta sitten jos katsotaan näitä toteumaa Suomen taloudesta ensimmäisen puolen vuoden ajan, ei käydä näitä suinkaan tätä taulukkoa läpi, mutta täällä on keskeisimmät indikaattorit Suomen taloudesta. Täällä on bruttokansantuote vuosimuutos näkökulmasta, neljännesvuosimuutoksen näkökulmasta on vientiä, ostovoimaa eli kulutusta, työttömyyttä, työllisyyttä, yritysten suhdannetilannetta ja sitten se yritysten näkymä sinne loppuvuoteen, kuluttajaluottamusta, konkurssia, maksuhäiriöä, uusia asuntolainoja ja asunnon ostoaikomuksia ja niin päin pois. Niin tätä taulukkoa kun katsoo, niin täällä ei kovin montaa väriä ole tumman sinisellä, oikeastaan kaikki värit on punaisella. Eli Suomen talouden ensimmäinen 6 kuukautta on ollut aika tukevasti pakkasella.
Totta on, että tämä kertoo vain 6 ensimmäisestä kuukaudesta, mutta niin tai näin, niin Suomen talouden keskeisimmät mittarit on edelleen aika tukevasti pakkasella. Ainoa, mikä löytyy plussapuolelta, niin on yritysten näkymät tuolla sinne loppuvuoteen, mutta yritysten suhdannetilannekin edelleen on itse asiassa erittäin huono, mutta näkymät tuonne loppuvuoteen on tietysti jo, niin voi sanoa, neutraalilla tasolla, eli Suomen talouskasvun todennäköisyys on loppuvuodesta on aika kova, tai se on oikeastaan nyt jo aika kova. No sitten ne seuraavat plussat löytyy tuolta BKT-vuosimuutoksesta, eli bruttokansantuote on niin kääntynyt kasvuun, mutta taas sitten edelliseen vuoteen nähden niin ei varsinaisesti kasvua ole. Sitten on merkille pantavaa se, että jos katsotaan Suomen BKT tai tuotannon suhdannekuvaajaa, joka siitä sitten lopulta muljahtaa Suomen BKT:ksi, niin yritysten luottamus talouteen on edelleen todella matalalla tasolla. Ja jos katsotte tuota historiaa, niin yritysten luottamus on erittäin hyvin ennakoinut sitä, mihin BKT kehittyy. Ja tämän kuvion tulkinnassa on sellainen jippo, että tämä tummasininen käyrä ei koskaan revisoidu alaspäin. Tätä ei muuteta jälkikäteen, mutta aina tämä vaaleanpunainen käyrästö tässä aina muuttuu jälkikäteen. Ja tämän kuvion tulkinta on siis se, että Suomen taloudessa on edelleen aika suuri todennäköisyys sille, että tämä kasvu ei tästä lähde mitenkään raketinomaisesti käyntiin. Johtuen siitä, että elinkeinoelämän luottamus on näin matalalla tasolla, niin Suomen talouden tilanne on edelleen aika hauras. Suomen talous siis alkuvuonna pakkasella. Jos yhdistetään vähän rakentamista ja Suomen taloutta, niin se onnistuu tämän kuvan avulla. Täällä on rakentamisen arvonlisäys mintunvärisellä tässä pylväillä tässä alhaalla, tässä mintunvärisellä pylväillä. Sitten täällä on rakennusluvat vaaleanpunaisella. Sitten on tuo äsken nähty yritysten luottamus tuossa tummansinisellä ja sitten vaaleansinisellä on Suomen BKT. Kuvio kertoo kahta juttua. Ensinnäkin se kertoo sen, että rakentaminen romahti viime vuonna noin -16%. Viimeksi kun oltiin täällä suhdannetilaisuudessa, niin arvioitiin, että viime vuonna rakentaminen olisi pudonnut 11%, siis meidän arvio oli 11%, lopullinen tulema oli -16%, eli mentiin vieläkin heikommalla tasolla kuin mitä oltiin ajateltu. Ja sitten se toinen näkökulma on se, että tämä kehitys on jatkunut tässä tämän vuoden alkupuoliskolla lähes yhtä heikkona. Jos viime vuonna oli -16%, niin tässä on muistaakseni -13% nämä 2 ensimmäistä kvartaalia. Mutta sitten se toinen näkökulma on se, että jos rakennusluvat mataa näin matalalla tasolla, elinkeinoelämän luottamus on edelleen pakkasella ja Suomen talouskasvu on tuossa nollan kantturoilla, niin te ette täältä historiasta löydä sellaista kohtaa, jossa Suomen talous olisi ollut pakkasella, yritysten luottamus olisi ollut aika tukevasti pakkasella, rakennusluvat olisi ollut pakkasella, mutta jostain kumman syystä rakentaminen olisi sitten edelleen, tai rakentaminen olisi kuitenkin kasvussa. Eli valitettavasti Suomen taloudessa ei vielä tapahdu rakentamisen näkökulmasta juuri mitään. Näin ollen voidaan todeta, että tämä nollakasvu ja heikko luottamus ei vielä rakentamiseen valitettavasti sitä käännettä. Eli rakentaminen tarvitsee reilusti kovempaa talouskasvua ja se tarvitsee ennen kaikkea selvästi korkeampaa luottamusta elinkeinoelämässä ja kuluttajissa. Eli valitettavasti ei voida todeta, että rakentamisessa kunnollista käännettä olisi vielä tapahtunut. No, rakentaminen kuitenkin reagoi aina talouteen. Tässä on vaaleanpunaisella Suomen talouskasvun todennäköisyys laskettuna erilaisten luottamusindikaattoreiden avulla. Eli täällä on talouskasvun todennäköisyys 100 ja täällä on talouskasvun todennäköisyys 0. Ja näin se sitten eri kriiseissä se talouskasvun todennäköisyys aina menee. Sitten tähän päälle on piirretty tämmöinen sininen yhtenäisempi viiva, jossa on siis käytännössä 1 tai 0. Ja tämä on OECD:n määritelmän mukaan tehty indikaattori, jossa siis talous joko kasvaa tai talous ei kasva. 0 tai 1, talous kasvaa tai talous ei kasva. Sitten mä oon tuonne sekaan tai tuonne päälle piirtänyt vielä talonrakentamisen aloituskuutiot. Täältä on näköjään selite poissa, mutta kerrotaan se ääneen. Tässä on talonrakentamisen aloitukset, eli uudistalonrakentamisen aloituskuutiot. Ja kuvion tulkinta on se, että aina kun Suomen taloudessa alkaa menee huonosti, aina kun tämä OECD:n määritelmän mukaan pudotaan tuonne nollaan, niin rakentaminen lähtee aina alaspäin siinä kohtaa. Sitten taas kun talouskasvun todennäköisyys kasvaa, niin hyvin nopeasti rakentamisen aloituskuutiot lähtee kasvuun. Ja näin on tapahtunut nytkin. Tuolla on Venäjän hyökkäyssota Ukrainaan, talouskasvun todennäköisyys painui hyvin nopeasti nollaan, rakentaminen lähti alas ja nyt ollaan tuossa
tämän vuoden alkupuoliskolla, jossa Suomen talouden näkymät lähti piristymään. Ja näin tapahtuu nytkin, että rakentamisen aloituskuutiot tässä mielessä kääntyy ylöspäin, mutta jos katsotte tuonne historiaan, niin täältä joudutte menemään tuonne 90-luvun laman loppukahinoihin käytännössä, ennen kuin löytyy näin matalia aloituskuutiomääriä, ennen kuin löydätte sellaisen vuoden, jossa rakentaminen olisi ollut näin matalalla tasolla. Eli toisin sanoen käänne tässä mielessä on, rakentamisen miinukset kyllä pienenee, mutta käytännössä tämä käänne johtuu vain siitä, että meillä on pohjalukemat näin matalalla tasolla. Eli kyllä rakentaminen reagoi tälläkin kertaa talouden käänteisiin, mutta ollaan niin matalalla tasolla, että tämä kasvu johtuu käytännössä heikoista pohjalukemista. Ja vielä tämän heikkojen pohjalukemien perustelu erilaisten rakennuslajien avulla. Tässä on asuntotuotanto vasemmalla, ja tässä on nyt tällä kertaa vain kerrostalon rakentaminen. Jos me katsotaan kaikkien asuntolajien lupia, niin huomataan, että kaikissa asuntotyypeissä lasku on jatkunut tänä vuonna, mutta oleellisinta on katsoa kerrostaloja tällä kertaa, nimittäin tässä tilanteessa kerrostalotuotanto on käytännössä kokonaan valtion tukemaa tuotantoa. Kerrostalojen luvat on tullut alaspäin, tai oikeastaan kaikki asuntorakentamisen luvat on tullut alaspäin tuolta vuoden 2021 syksystä lähtien, roimaa pudotusta, ja lasku rakennusluvissa on jatkunut. Tänään tuli heinäkuun tiedot Tilastokeskukselta, lasku on jatkunut edelleen, mutta tuolla aloituksissa on tuommoinen pieni nykäisy ylöspäin, mutta valitettavasti se johtuu käytännössä vain valtion tukeman tuotannon kasvusta. Tilastokeskuksen lupa- tai aloitustiedot on ollut tässä suhdannetilanteessa edelleen vähän hankalasti tulkittavissa. Siellä käytännössä ei ole oikeasti, siellä ei ole, kun lupatiedot tai aloitustiedot estimoidaan lupien avulla, ja nämä aloitustiedot ei tällä hetkellä ihan täysin pidä paikkaansa. Me ollaan tässä puhuttu jo monen suhdannekatsauksen ajan siitä, että käytännössä kannattaa tuijottaa vain noita lupakuutioita. Ja tällä hetkellä tämä lupakuutioiden taso kertoo sitä, että kun me ollaan, että käytännössä kerrostaloaloitukset koostuu vain ARA-aloituksista. Kerrostalojenkin puolella tai asuntorakentamisenkin puolella volyymimiinukset kyllä pienenee loppuvuotta. Tässä on vasemmalla puolella asuntojen uudistuotanto, ja sitten sinne alle on piirretty asuntorakentamisen luvat, ja näitä asuntorakentamisen lupia on siirretty noin vuoden verran eteenpäin, eli sen verran eteenpäin, että nämä kaksi käyrää saadaan päällekkäin, jolloin voidaan tehdä ennuste tästä asuntorakentamisen työmaiden kehityksestä, ja tämä ennuste meille kertoo sen, että miinukset kyllä pienenee, mutta tässä vielä tämän vuoden loppuunkin mennessä niin puhutaan jostain -30%, -40%. Eli asuntojen uudistuotanton miinukset pienenee, mutta lasku jatkuu sitten kuitenkin koko vuoden. Viime vuonna asuntoaloituksia meidän arvion mukaan oli noin 18 000. Tilastokeskuksen tiedot vielä eilen kertoi, että meillä on reilusti yli 20 000 asuntoa. Nyt tänä aamulla on tullut revisio näihin tilastotietoihin, niin tullaan lähemmäksi nyt sitä lupakehitystä, joka tällä hetkellä koko asuntotuotannossa näyttää pikkusen yli 17 000 asuntoa. Eli ollaan siis historiallisen matalalla tasolla. Ja vapaarahoitteinen asuntotuotanto, kerrostalotuotanto on edelleen täysin kanveesissa, ja se on perusteltavissa tässä näiden käyrien pienellä erolla. Toimitilapuolella lasku on jatkunut aika pitkään. Toimitilapuolen investoinnit on ollut laskussa noin 16 kvartaalia peräkkäin, ja viime vuonna kiinteistömarkkinoilla suurien kiinteistöjen kauppojen määrä romahti, voisiko sanoa finanssikriisin lukemiin noin suurin piirtein, ja sama hiljaiselo on jatkunut tässä tämän vuoden kahtena ensimmäisenä kvartaalilla. Veikkaus on se, että kiinteistömarkkinoiden hiljaiselo tulee jatkumaan vähintäänkin koko vuoden. Jos mietitään liike- ja toimistopuolta, niin toipuminen voi nopeutua oikeastaan vain siinä vaiheessa, kun kansainväliset kiinteistömarkkinat lähtee elpymään, ja tuottoero keskeisten Euroopan maiden ja tämmöisen syrjäisen Suomen
välillä muodostuu niin houkuttavaksi, että ulkomaiset sijoittajat palaa taas tänne kiinteistömarkkinoille. Jos katsotaan sitten tuotannollisia investointeja, toimitilainvestointeja kokonaisuutena, niin tosiaan niin kuin sanoin, niin 16 kvartaalia oltu pakkasella. Suomeen on veikattu aika runsasta vihreän siirtymän investointibuumia. Näistä varmaan moni lähtee toteutumaan jossain vaiheessa, mutta toistaiseksi pääsääntö näiden vihreän siirtymän investointien osalta on ollut ennemminkin siirtyminen ja peruuntuminen. Suomeen veikataan 100-200 miljardin euron vihreitä investointibuumia, mutta sitten jos katsotaan EK:n investointitiedustelua esimerkiksi tälle vuodelle, niin edelleen teollisuuden rakennusinvestoinnit laskee noin 20%. Eli kiinteistömarkkinoilla hiljaiselo jatkuu ennen kuin kansainväliset sijoittajat palaa Suomeen, ennen kuin se kansainvälinen markkina piristyy, niin tämä sanotaan liiketilapuoli ei tule piristymään merkittävästi. Ja sitten jos katsotaan teollisuuden ja varaston puolen investointeja, niin siellä edelleen tälle vuodelle noin 20% miinusta. Jonkun voi sanoa näin, että usko näin vihreän siirtymän hankkeiden niin kuin ainakin nopeeseen käynnistymiseen kyllä rakentajan keskuudessa on hiipunut tässä viime vuosina. Varsinainen murheenkryyni vasemmalla, korjaaminen. Tässä on korjausrakentamisen arvo vuodesta 2022 kvartaaleittain. Ja tämä tilasto ei välttämättä ihan täysin pidä paikkaansa. Tämän otoksessa on ehkä jonkun verran epävarmuuksia, mutta niin tai näin, niin korjaaminen on supistunut jo vuoden 2023 ensimmäisestä kvartaalista lähtien kiihtyvää tahtia. Q1 23 korjaaminen kasvoi 3%, sitten Q2 -5, -7, -12, -15 ja nyt sitten tämän vuoden Q2 lasku vähän pieneni, mutta joka tapauksessa korjaaminen on romahtanut käytännössä samoista syistä kuin muukin uudisrakentaminen. Eli kova korkojen nousu, erittäin kova kustannusnousu, itse asiassa kovempi kustannusnousu kuin uudisrakentamisen puolella ja epävarmuus sitten yleisesti ottaen taloudesta on saanut korjaamisen sitten aika tukevasti pakkaselle. Infrapuolella infrapuoli on ollut laskussa sieltä vuoden 2021 suurin piirtein alusta lähtien. Tämän vuoden alkupuoliskolla nähtiin jo sellainen trendikäänne ylöspäin. Infran määrällistä tekemistä on kurittanut erittäin voimakas kustannusten nousu. Nyt se kustannusnousu on pysähtynyt, se pysähtyi kokonaan kesällä ja alkuvuonnakin päästiin liikevaihdossa ja määrissä jo pikkusen plussan puoleen. Ei käännettä. Suomen talous ei ole semmoisessa kuosissa, että rakentaminen voisi kääntyä. Jos luvat on pakkasella, Suomen talous sakkaa, ei ole luottamusta, rakentaminen ei voi kääntyä. Asuntorakentamisessa kaikki asuntorakentamisen lajit on pakkasella, ja mikä hälyttävintä, tuolla kerrostalopuolella vapaarahoitteinen on täysin jäissä. Koko kerrostalorakentaminen on käytännössä valtion tukemaa tuotantoa. Se on siis hyvä asia, se on noussut rakentajille erittäin merkittäväksi tekijäksi tässä suhdannetilanteessa. Mutta joka tapauksessa asuntorakentaminen edelleen valitettavasti kanveesissa, vaikka tilastot, vaikka ennusteet monessa kohtaa muuta veikkaa. Toimitilapuoli edelleen muiden armoilla, kansainvälisen piristymisen armoilla. Korjaaminen sukeltaa. Korjaamisen taloudelliset taustatekijät on parantunut koko ajan. Voidaan ehkä päästä loppuvuonna jo kasvuun siitä huolimatta, että miinukset on näin kovat, mutta siellä niin kuin varmaan ensimmäisenä ollaan lähtövuorossa. Infrapuolella supistuminen jatkunut tosi monta vuotta, kova kustannuskehitys on vaivannut, mutta sitten jos katsotaan infrarakentamista tuonne eteenpäin, niin kaiken järjen mukaan infralla on, jos mietitään energiasiirtymää ja geopolitiikkaa, niin kaiken järjen mukaan infralla voisi olla ne parhaimmat mahdollisuudet ottaa ikään kuin oma 7 lihavaa vuottansa tässä sitten jatkossa. Mutta siinä perustelut, miksi ei ole käännettä, siinä perustelut tai katsaus eri rakentamisen lajeihin ja samalla sitten perustelu se, että miksi me emme näe tätä käännettä täällä rakennusalalla. Sitten vähän asuntorakentamisesta. Finanssikriisin aikoihin 24 000 asuntoaloitusta. Vähän riippuu, miten se finanssikriisi mihinkin aikaan määritellään. Sehän seilaa siellä tilastoissa jo vähän eteenpäin, mutta jos otetaan keskiarvoa sieltä 2008-2009, niin noin 24 000 asuntoaloitusta. Vuonna 2022 36 000 asuntoaloitusta. Viime vuonna emme siis tiedä vielä, mikä viime vuoden tulema on, koska tilastoestimaatit ei ole vielä kondiksessa, mutta kovaa vauhtia ollaan tultu tuohon RT-ennusteen kylkeen.
Viime vuonna siis ehkä 18 000 asuntoaloitusta, eli asuntoaloitukset puolittu viime vuonna. Valitettavasti tälle vuodelle ennuste on viime vuottakin heikompi ja ensi vuodelle sitten pientä toipumista, 20 000 asuntoa. Katsotaan kohta, mitä rakentajat on mieltä RT:n ennusteesta, mutta siis hyvin heikolta näyttää. Asuntorakentaminen tulee olemaan 3 vuotta todella matalalla tasolla. Muistutan siis, vaikka emme suunnitelmataloudessa eläkään, niin muistutan siitä, että noin 35 000 asuntoa olisi tarkoitus rakentaa vuosittain, jotta tämä kaupungistuminen ja talous rullaisi tästä eteenpäin. 33 000 asuntoa me ollaan saatu aikaiseksi 2000-luvulla, 35 000 pitäisi saada aikaiseksi, niin ymmärrätte, että nyt ollaan tosi kaukana tarpeesta. Ehkä juuri tänä vuonna ei tarvitse rakentaa 35 000 asuntoa, koska niin kuin tuossa nähdään, niin viime vuosina on rakennettu paljon, mutta niin tai näin, niin 3 vuotta me ei voida olla tämmöisellä matalalla tasolla niin, että se ei aiheuttaisi Suomen talouteen ja kaupungistumiseen ja ihmisten hyvinvointiin sitten ongelmia. Mutta vähän sama tilanne kuin Suomen taloudessa, niin kyllähän asuntomarkkinoillakin on selvästi edellytyksiä toipumiselle. Tietysti keskeisin tekijä on se, että korot on lähtenyt alaspäin. Markkinat ennakoi inflaation olevan siellä jossain 2% kantturoilla, eli suurin piirtein siellä, mitä EKP tavoitteleekin. Tarkoittaa siis, että jatkossakin koronlaskuille on selvästi tilaa. Euriborit on tullut tuolla alaspäin. Sori, täällä on vähän noin selitteet jäänyt tuonne alle, en tiedä miksi nyt näin näyttää, mutta tuolla on siis 12 kuukauden Euribori tullut noin tuonne 3% tuntumaan, itse asiassa vähän alaskin, psykologinen raja, sehän on sinänsä ihan sama, onko se 3,01 vai 2,99 se Euribori, noin niin kuin kuukausi kustannusnäkökulmasta, mutta psykologinen raja 3% kuitenkin alitettu. Sitten jos katsotaan tuossa tummalla markkinoiden odotuksia 12 kuukauden päähän Euriborille, niin se on nyt tuolla 2,5%. Eli tulevaisuus näyttää siis siltä, että hyvin menee. Sitten jos oikealla puolella katsotaan pankinjohtajien näkemyksiä siitä, että miten asuntolainaaminen oman asunnon hankintaan kehittyy, niin täällä viimeisimmät mittaukset, tämä on siis Finanssialan keskusliiton pankkibarometri elokuulta 2024, niin pankinjohtajat on sitä mieltä, että lainaaminen kehittyy varsin suotuisasti tässä lähiaikoina. Tämä kuvio, tämä on nyt tämmöinen saldoluku, tämmöinen indeksi näistä vastauksista, tämmöinen saldoluku, jossa siis otetaan ääripään vastaukset, vähenee, kasvaa, otetaan vaan nämä 2 vastausta ja sitten tehdään siitä miinuslaskuja keskimmäistä havaintoa ei oteta ollenkaan huomioon. Eli jos joku sanoo, pysyy ennallaan, niin sitä ei oteta ollenkaan huomioon. No sehän tarkoittaa sitä, että jos suurin osa ihmisistä ajattelee, että kasvaa, vaikka se kasvaisi vähän, niin silloin se painoarvo tulee tuonne kasvaa puolelle, kun tehdään sitä miinuslaskua. Ja nyt kun tätä verrataan tuonne erittäin synkkään hetkeen vuonna 2023, edellisen vuoden vastaavaan ajankohtaan, niin saldoluku saa siis tietysti hirveän ison plussan, mutta ei tietysti, en yritä tässä puhua pankinjohtajien näkemyksiä toiseksi, mutta ihan näin kovaa asuntolainaamista itse asiassa pankinjohtajatkaan ei tarkoita. Ei tule, oman asunnon lainaaminen ei tule menemään, tai lainaaminen oma asunto ei tule menemään katosta läpi, niin kuin tässä barometrissa näyttäisi. Mutta niin tai näin, niin asuntomarkkinoiden toipumiselle on edellytykset. Asuntokauppa on ollut alkuvuonna nousujohteista. Ei ole mitään syytä, miksi vanhojen asuntojen kauppa ei tästä lähtisi vähän piristymään. Kuluttajat on 2 vuotta toppuutellut ja asunnon vaihtoa, niin on päivänselvä juttu, että korkojen lasku tulee piristämään vanhojen asuntojen kauppaa. No sitten on oikeastaan aika eri juttu se, että jos vanhojen asuntojen kauppa piristyy, niin piristyykö sitten asuntojen uudisrakentaminen. Palataan siihen kohta, mutta siis vanhojen asuntomarkkinoiden piristymiselle on kaikki edellytykset. Mutta sitten on hyvä muistaa, että asuntomarkkinoiden tilanne on edelleen siis täysin poikkeuksellinen. Tässä on Suomen bruttokansantuote tummansinisellä ja sitten täällä on kerrostalojen reaalihinnat vaaleansinisellä. Jos kuuletatte katsetta tänne historiaan 90-luvun alkupuoliskolle, niin tämmöistä vastaavaa tilannetta Suomen taloudesta ei löydy, jossa siis asuntomarkkinoiden tilanne olisi revennyt muun talouden tilanteesta näin totaalisesti. Tällä on tietysti vaikutukset siis ihmisten mielialoihin, kulutukseen, asuntokauppaan, uudisrakentamiseen, mutta niin tai näin, niin tällä hetkellä asuntomarkkinoiden tilanne on täysin poikkeuksellinen ja kulmakertoja täältä asuntomarkkinoilta, näitä nousun kulmakertoimia on ihan rehellisyyden nimissä niin hyvin vaikea tällä hetkellä ennustaa. Joka tapauksessa asuntojen paluu niin kuin korkeampiin hintoihin tulee kestämään
voi sanoa useamman vuoden tai ainakin hyvin pitkään. Eli lähtökohta asuntomarkkinoilla on hyvin poikkeuksellinen ja hyvin vaikea ennustaa siitä huolimatta, että eväitä kasvulle on. No mistä se johtuu? Pitää varmaan, jos mietitään asuntojen uudisrakentamista, niin on hyvä muistaa, että meillä on monenlaisia asiakasryhmiä. Meillä on siis kuluttaja-asiakkaat, sitten meillä on sijoittajapuoli, sitten meillä on tietysti tämä valtion tukema tuotanto. Ja nyt jos katsotaan kuluttajien tilannetta tällä hetkellä, niin tässä on kuluttajien asunnonostoaikomukset heiluu tuolla kuukausitasolla tuommoisella vaaleansinisellä käyrällä, ja sitten jos siitä otetaan vuositaso, niin päästään tuohon tummaan siniseen käyrään. Ja sitten mä oon tähän päälle piirtänyt vaaleanpunaisella nostettujen asuntolainojen määrän, ja tätä nostettujen asuntolainojen määrää on pikkasen edistetty niin, että saadaan nämä asunnonostoaikomukset ja tämä asuntolainaaminen suurin piirtein päällekkäin, jolloin siis voidaan toisin sanoen tehdä vähän jälleen kerran ennustetta, jonkun indikaattorin avulla voidaan tehdä ennustetta siihen, mihin asuntomarkkinat olisi menossa. Ja tämä kuvio kertoo mulle sitä, tämä ei ole tiedettä, se, että liikutellaan käyriä, niin ei ole missään nimessä tiedettä, mutta tämä kuvio kuitenkin kertoo sen, että tällä hetkellä nostettuja lainoja ja tavallaan sitä rahaa siihen asuntokauppaan on taloudessa erittäin vähän. Siis asunnon ostoaikomukset on 20 vuoden takaisella tasolla ja niin on nostettujen asuntolainojenkin määrä. Eli rahaa yksinkertaisesti siellä asuntomarkkinoilla, asuntokaupoilla ei tällä hetkellä ole. No, sitähän voidaan tietysti nostaa nopeasti, korot laskee äkkiä pankkiin, mutta niin tai näin, jos pitäisi tehdä ennuste jonkun indikaattorin perusteella siitä, mihin asuntomarkkinat menee loppuvuonna, niin väite, toisin kuin monilla muilla, niin väite on se, että asuntokauppojen tai asuntomarkkinoille tulee kohtuullisen vaisu loppuvuosi, johtuen siitä, että tätä rahaa täällä markkinoilla ei vielä tän enempää ole. No, se tarkoittaa sitten suoraan sitä, että jos me jälleen kerran pistetään päällekkäin vähän käyriä, otetaan nostetut asuntolainat ja sitten otetaan kaikki asuntoaloitukset ja asuntojen uudet luvat, niin kun ollaan 20 vuoden takaisella tasolla täällä asuntolainaamisessa, niin ei se kyllä tarkoita sitä, että asuntojen kuluttajarakentaminen niin kuin lähtisi kovin vauhdilla liikenteeseen. Eli näin katsottuna niin kotitalouksien kysyntä nyt ei ainakaan tue kovin voimakkaasti asuntojen uudisrakentamista. Siis kysyntää tulee kohdistumaan vanhoihin asuntoihin, mutta se tulee nimenomaan painottua sinne vanhoihin asuntoihin. Eli kuluttajapuoli edelleen suurta epävarmuutta siitä huolimatta, että pari vuotta on toppuuteltu sitä asunnon ostoa. No sitten on sijoittajapuoli. Sijoittajayhtälö voidaan ajatella olevan edelleen aika lailla rikki. Tässä on vasemmanpuoleisessa kuviossa täällä on uusien asuntojen hinta täällä ylhäällä, sitten täällä on vanhojen asuntojen hinnat tuossa alhaalla ja tuolla on vuokrat. Ja asuntosijoittaminen on käytännössä aika yksinkertaista. Siellä puhutaan siitä, että mitkä on rakennuskustannukset, mitkä on korot ja mitkä on vuokrat. Ja tällä hetkellä nämä asiat on aika lailla liian levällään. Vanhojen asuntojen hinnat laskee voimakkaasti, vuokrat kehittyy erittäin heikosti, uusien asuntojen hinta on korkealla, tarjonta on korkealla, euriborit ja rakennuskustannukset on edelleen korkealla. Rakennuskustannukset nousi semmoinen 20% koronakriisin jälkeiseen aikaan verrattuna, ja rakennuskustannusten nousu on tasoittunut ihan selkeästi, siellä jotkut materiaalihinnatkin tulee alaspäin, tosin palvelut ja palkat vielä nousee. Rakentamisen tarjoushinnat on tullut sitten jo vähän enemmän alaspäin, mutta niin tai näin, niin rakennuskustannukset on edelleen 20% korkeammalla kuin ennen. Korot on pompannut nollasta sinne, oli pahimmillaan siellä 4., 5, nyt vähän matalemmalla tasolla, ja ylitarjonta pitää edelleen vuokrata aika matalalla tasolla, tietenkin pääkaupunkiseudulla, niin asuntosijoittajan yhtälö valitettavasti on vielä tällä hetkellä rikki. En lähde veikkaamaan, mikä on korkotaso, millä sijoittajakauppa lähtee rullaamaan, mutta se ei ala 3, se on hyvin paljon lähempänä 2 kuin mitä se korkotaso tällä hetkellä on. Sitten se tarkoittaa vielä sitä, että rakennuskustannusten nousuvauhdin tai rakennuskustannusten pitää tulla jonkun verran alaspäin, vuokrien pitää tulla ylöspäin ja tämä suuri tarjonta pitää vielä sulaa. Oikealla puolella on Suomen valtionlainan 10 vuoden lainan tuotto. Siinä on taitaa olla ensimmäiset 9 kuukautta tuossa.
tästähän on kysymys. Jos vuokratuotto on heikompaa kuin tuolla riskitön valtionlaina, niin tuohon ei välttämättä kannata lähteä. Kysymys on siis siitä, että rakennusliike menee tarjoamaan tuossa sulle 2,5 pinnan tuotto plus omistamisen ja rakentamisen vaiva, niin sijoittaja sanoo, että no mä saan 3 pinnaa nappia painamalla, niin siihen jää pitkät viinerit ja kahvit pöytään. Eli sijoittajan yhtälö, niin kuin taloudellinen yhtälö on rikki, muualta saa tuottoa, ja sitten meillä on vielä aika voimakas tarjonta uusissa asunnoissa. Siellä on mahdoton arvioida täysin, kuinka monta myymätöntä uutta asuntoa meillä on, mutta sanotaan nyt 6 000 ja 8 000 välillä, joista sitten vielä puolet on valmiita. Ja on täysin mahdotonta ennustaa, miten valmiiden asuntojen kanta sulaa tässä lähiaikoina. Se ei mene niin, että otetaan myyntiajat, keskimääräiset myyntiajat Oikotie-stä ja asuntokauppaleet ja sitten lähdetään tekemään kertolaskua. Silleen se ei toimi, mutta kun tätä aina kysytään meiltäkin, että monta myymätöntä on ja kauan se sulaminen kestää, niin piirretään nyt sitten joku kuvio, ja tämä ei ole nyt sitten tiedettä, mutta yritetty on. Tässä on myymättömien asuntojen määrä tumman sinisellä, sitten tähän on päälle piirretty luvat ja aloitukset, asuntorakentamisen luvat ja aloitukset. Ja jälleen kerran on siirretty käyrät päällekkäin niin, että voidaan tehdä ennustetta tästä asiasta. Sitten tähän on piirretty tämmöinen perustaso näistä myymättömistä asunnoista, joka on tuo punainen viiva. Niin, pääekonomistin näkemys on se, että vuoden 2025 loppuun mennään ennen kuin ollaan semmoisella perustasolla. Siis tällä myyntivauhdilla, näillä myyntimäärillä, niin vuoden 2025 lopussa uusien asuntojen varasto mahdollistaa enemmän näitä uusia aloituksia. Kysymys on siis siitä, että jos on myymättä, niin vakuudet on kiinni siellä, vuokratasot kehittyy heikosti. Tämmöinen niin kuin vapaan ajattelun tulos, katsotaan sitten seuraavassa suhdannekatsauksessa, olinko oikeassa. Eli korot korkealla, rakennuskustannukset korkealla, myymättömiä asuntoja on paljon, vuokrat kehittyy heikosti, niin siinäpä se yhtälö sitten on aika huono, ja siitä syystä se yhtälö on edelleen rikki. Toi saattaa olla vähän korkealentoinen ja aika paljon käyriä, mutta jos yksi kuvio pitäisi tästä sijoittajamaailmasta muistaa, joka on siis vähintään yhtä tärkeä kuin se omaan käyttöön aloitettavia, tai siis se kuluttajakauppa, niin sijoittajakauppa on ihan yhtä tärkeä täällä asuntomarkkinoilla. Jos yksi kuva pitäisi siitä sijoittajapuolesta muistaa, niin se on tämä kuva. Eli niin kauan kuin vanhojen kerrostalojen hinnat tai sen vanhan pääomakannan hinta laskee, niin kauan asuntoaloitukset ei oikein houkuttele, niille ei oikein ole taloudellisia mahdollisuuksia. Pois lukien toi nollakorkoaika, jossa Raksa nyt ehkä vähän kytkettiin ylös tai niin kuin irti tästä normaalista taloudesta, niin pois lukien nollakorkoaika, jossa emme nyt enää ole, niin rakennusluvat kehittyy aika pitkälti sillä tavalla, miten vanhojen kerrostalojen hinnat liikkuu. Eli vanhan pääomakannan hintojen lasku tekee näistä uusista hankkeista kannattamattomia. Ja se meidän huoli on se, että niin kuin nähtiin toi Suomen BKT ja asuntomarkkinoiden välillä revennyt ero, niin meidän huoli liittyy nyt sit myös siihen, että tällä talouskehityksellä niin se vanhojen asuntojen hintojen palaaminen korkeammalle tasolle kestää aika kauan, mikä sitten jarruttaa näitä uusia aloituksia. Alussa kävin läpi, että viime vuonna 18 000 asuntoaloitusta, tänä vuonna tilanne heikompi, ensi vuonna sitten päästään pieneen kasvuun, mutta jos kysytään sitten rakennusliikkeiltä, että miten te ajattelette näitä asuntoaloituksia syntyvän tänä vuonna ja sitten ensi vuonna. Tämä vuosi on tumman sinisellä ja ensi vuosi on sitten mintun värisellä tässä pylväikössä. Tässä on meidän koko asuntotuotantoryhmän porukka. No siis ihmisiä, jotka laskee 3 sekunnissa päässään omassa Excelissään, että kannattaako joku hanke vai ei. No sitten on vastassa on niin pääekonomisti, makroekonomisti, joka nyt sitten tutkii taloutta niin kuin yleisellä tasolla ja ehkä katsoo sitten vuoteen 2026-2027kin, mutta käytännössä siis pääekonomisti tai yksikään ennustaja ei voi tietää paremmin kuin asuntorakentaja, mihin tämä asuntomarkkina menee. Ja siitä syystä me kysellään aina yrityksiltä, ja meidän yritykset on erittäin synkkiä asuntoaloitusten osalta. Yksi porukka sanoo, että tänä ja ensi vuonna tulee 13 000–15 000 asuntoa, suurin osa porukasta sanoo, että 15 000–17 000, joku sakki sanoo, että 17–19 ja yksi rohkea arvelee, että ensi vuonna tulee jopa yli 20 000 asuntoaloitusta. Mutta siis yksikään asuntorakentaja
näihin aikaisempiin kalvoihin ja näihin tietoihin perustuen ei näe, että asuntotuotanto voisi tästä niin kuin merkittävästi nousta. Eli rakennusteollisuuden ennuste on nyt sitten selvästi asuntorakentajia positiivisempi. Katsotaan sitten kuinka käy, mutta meillä siis 20 000 ja asuntorakentajat sanoo, että pääosin tulee semmoista 17 000 asuntoaloitusta tänä ja ensi vuonna. Eli hyvin matalalla tasolla mennään joka tapauksessa asuntorakentamisessa. On se sitten 17 tai 19 tai 20, niin jos verrataan siihen tarpeeseen 35 tai keskiarvoihin 33, niin hyvin matalalla tasolla mennään lähivuonna. Kävin tuossa läpi eri rakentamisen lajeja, ja tässä on nyt aloituskuutioennuste. Tämä ulottuu jo vuoteen 2027. No, rehellisyyden nimissä tietysti kukaan ei voi nähdä edes 26 vuoden puolelle. Ensi vuodenkin loppupuolisko on jo aika vaikea. Siinä voi monen rakentamisen lajin osalta heittää ihan yhtä hyvin tikalla kuin vääntää sitten sen enempää Exceliin, mutta Suomen talous ja nämä asuntorakentamisen ja toimitilan rakentamisen nämä perustekijät, korot, rakennuskustannukset, Suomen talous, ei anna meille niin kuin mahdollisuutta tehdä tämän positiivisempaa ennustetta edes tuonne pitkälle aikavälille. Eli siis johtuen ennen kaikkea koroista ja Suomen talouden hitaasta kasvusta, niin rakentamisen taso jää lähivuosina aika pitkälle totutusta, ja tämä toipuminen on tällä kertaa siis poikkeuksellisen hidasta. Ei ole asuntorakentaminen ennenkään lähtenyt ilman varavirtaa kovin nopeasti käyntiin, ihan sama finanssikriisissä, mutta joka tapauksessa tämä odottelu, johon nyt tuossa otsikossakin tai suhdannekatsauksen otsikossa viitattiin, niin tulee nyt sitten jatkumaan aika pitkään. Käytännössä tarkoittaa siis sitä, että joudumme vähän pienemmällä rakentamisen määrällä tulemaan sitten jatkossa Suomen taloudessa toimeen. Eli varsin hidas näkymä tästäkin eteenpäin. Suomen talous kääntyy kasvuun, rakentamisen miinukset pienenee, mutta se käänne ei ole vielä käsillä, niin kuin todettiin. Rakentamisen lajit aika lailla pakkasella vielä, korjaaminen lähtee, infralla pitäisi olla kasvua tulossa, asuminen jää matalalle tasolle. Yritin käydä läpi ne taloudelliset tekijät, jotka tähän niin kuin synkkään ennusteeseen sitten taustalle liittyy. Kaiken kaikkiaan, kun katsotaan asuntopuolta, niin 60% suurin piirtein tullaan alas kahtena vuonna. Ensi vuonna tietysti sitten syntyy kasvua, kun ollaan niin matalalla tasolla, niin väkisinkin muutosprosentit on kovia. Mutta kapula tulee putoamaan siinä mielessä. Aleksi Ranne palaa tähän asiaan tarkemmin, mutta ensi vuonna tuettu asuntotuotanto tulee aika voimakkaasti alas, ja kun se vapaarahoitteinen ei sieltä noista taloudellisista tekijöistä, äsken nähdyistä taloudellisista tekijöistä johtuen lähde kasvuun, niin se kapula putoo nyt sitten, ja siitä johtuen tämä ennuste on aika heikko. Täällä meillä muussa kuin asuntorakentamisessa toimitilapuolella ennuste on koko ajan siirtynyt eteenpäin. Siis se plusmerkkinen ennuste on siirtynyt monta vuotta jo eteenpäin, monta kvartaalia eteenpäin. Ne investointihankkeet ei ole realisoitunut täällä Suomessa. Paljon hankkeita on viritteillä. Siellä on paljon pilven reunalla juttuja. Toivotaan, että ne lähtee kasvuun vetämään, mutta ennen kuin KV-markkina, ennen kuin ne sijoittajat, ennen kuin ne investointihankkeet Suomeen maakamaran oikeasti ländää, niin kauan tämäkin näkymä on aika lättänä. Vihreän siirtymähankkeet ei tällä ennustejaksolla niin kuin tule vetämään. Korjaaminen pudonnut tosi voimakkaasti. Lasku jatkuu tänä vuonna liian voimakkaana. Ensi vuonna kyllä kasvua, mutta aika maltillinen kasvu. Palataan tuohon sitten, reivataan ylöspäin, jos niikseen tulee, mutta mikään ei jättimäisen kovaan kasvuun sielläkään viittaa. Maa- ja vesirakentaminen infrapuoli 21 vuodesta lähtien pakkaselle, ensi vuonna sitten kasvua, ja veikataan nyt, että siellä on sitten nämä muutokset pitää sitten pidempään kasvussa sitten infrapuolta. Historiallinen romahdus viime vuonna, mahdollisesti voi tulla pienempiä miinuksia, kun revisoidaan. Pikkasen saattaa miinukset pienetä, mutta joka tapauksessa jäädään reippaasti finanssikriisin alapuolelle, eli kriisi on ihan todellinen rakennusalalla. Tälle vuodelle lasku jatkuu, ja niin kuin arvaatte, että kun 2 vuotta ollaan voimakkaasti pakkasella, niin äkkiähän sieltä se plussakin sitten tulee, mutta ennen kaikkea kasvu johtuu nyt siitä, että meillä on käytännössä siis romahduksesta ja heikoista vertailuluvuista. Tällainen ennuste, aika nopeasti mentiin läpi, mutta
käänne perusteltiin, eri rakentamisen lajit perusteltiin ja pureuduttiin vähän tähän asuntorakentamisen puoleen, että mikä siellä tulevan pitää. Kuultiin vähän rakentajiakin, että mitä rakentajat on mieltä. Sitten katsottiin, mikä on se pitkän aikavälin kasvunäkymä. Se oli heikko. Siellä se odottelu jatkuu. Vähän vähemmällä tullaan jatkossa toimeen. Jos ei tähän väliin ole mitään huomioita, niin sitten annetaan toimitusjohtajalle puheenvuoro otsikolla, joka näkyy tuossa. Joo, kiitos Jouni. Perinteinen kysymys, kuuluuko puhe? No niin, hyvä. Vielä sinne tuo tilaisuuden osallistujille, niin oliko Jounille tässä vaiheessa kysymyksiä? Jos ei, niin mennään sitten vielä hetki eteenpäin ja otetaan sitten lopussa ja tietenkin myös sitten myöhemmin kysymyksiä. Tosiaan otsikko tähän omaan puheenvuoroon: tuettu asuntotuotanto putoaa heikossa suhdanteessa liian matalalle, kun tämä vapaarahoitteinen asuntotuotanto ei käänny kunnolla vielä ensi vuonna. Jos Jouni otat sieltä sen seuraavan dian. Meiltä on nyt tässä Jounin kanssa jo muutaman vuoden ajan eri keskustelussa kysytty tai otettu esille, että jos tämä asuntorakentamisen alakulo pitkittyy, niin mitä sitten? Ja tietysti meidän näkökulmasta ollaan tuotu sitä esille jo pitkään, että nämä asuntomarkkinoihin ja rakentamiseen liittyvät ongelmat usein on aika sitkeitä ja pitkävaikutteisia, eivät ihan itsestään poistu, ja markkina ei välttämättä käynnisty ja uudisasuntotuotanto ilman erilaista varavirtaa eri tavoin annettuna. Ja tietysti tätä ARA-tuotantoa on aina suhdannepoliittisesti myös ohjattu, ja tuossa viime vuoden budjettirien yhteydessä maan hallitus päätti rakentamiseen ja asumiseen liittyvistä täsmätoimista, jolla sitten tätä valtion tukeman ARA-tuotannon valtuus nostettiin tälle vuodelle sen 2 miljardiin ja ensi vuodelle 1,75 miljardiin, joka sinällään on erittäin korkea taso, ennätyksellinen taso tässä tuotannossa ja tähän tuotantoon, ja sillä sitten tämä tuotanto on noussut tälle vuodelle varsin korkealle. Se kävi 22 hyvin alhaalla johtuen siitä, että silloin tämän kustannuskriisin myötä niin nämä hankkeet eivät myöskään sitten hyväksymismenettelyssä menneet kustannustensa takia lävitse, mutta nyt sitten sen jälkeen tuotanto on noussut varsin korkealle tasolle. Sitten taas jos sitä peilataan tuonne finanssikriisin tuonne 10-luvulle, niin nähdään sitten kuitenkin, että vaikka se nyt on erittäin korkealla tasolla, niin niihin lukuihin ei päästä. Silloin toipuminen oli nopeampaa ja myös asuntomarkkina toipui sitten nopeammin. Tällöin tämä tuotannon iso osa tästä tuotannosta oli tämä lyhyen korkotukimallin tuotantoa, mihin erikseen silloin pystyttiin räätälemään sellaiset ehdot, että näitä hankkeita lähti liikkeelle. Se ero nyt tähän tilanteeseen, kun katsoo tilastoja, että mistä tämä tuotanto tällä hetkellä muodostuu, niin nähdään, että lyhyt korkotuki, nämä hankkeet eivät näillä nykyisillä ehdoilla näytä niin kuin laajassa mittakaavassa lähtevää liikkeelle. Ja kun Jouni tuossa toi edellä esille, että meillä on suuri huoli siitä, että tämä tippuu tähän suhdannetilanteeseen nähden, että valtion tukema tuotanto liian nopeasti liian alas, niin johtuu sitten myös siitä, että näihin tukimuotoihin on tehty näitä politiikkamuutoksia, eli asumisoikeushankkeille ei enää uusille tule myöntämään rahoitusta, ja tietysti hitas tuotanto täällä pääkaupunkiseudulla myös päättyy. Näillä tilastollisesti aika iso osuus tuosta tuotannosta on kuitenkin ollut, ja sitten samaan aikaan tämä erityisryhmien asuminen tukeminen, eli nämä avustukset erityisryhmien asuntorakentamiseen, niin niiden taso tippuu nyt tuolta 90 miljoonasta, 70 miljoonasta nyt nopeasti tuonne 15 miljoonaa euroon, ja olen siinä käsityksessä, että siitä esimerkiksi opiskelija-asumisen hankkeisiin ei ensi vuosille juuri olisi rahoitusta kohdentumassa ollenkaan, ja se tietysti tulee tarkoittamaan sitä, että muun muassa näitä opiskelija-asumisen kohteita ei juuri lähtisi liikkeelle.
Siellä se tuki on ollut semmoinen 15% sit kokonaishankkeesta, mutta samaan aikaan muun muassa sääntelysyistä niin nämä opiskelija-asumista toteuttavat ja omistavat tahot eivät ole pystyneet sitten keräämään semmoista omaa pääomaa, millä sitten voisivat sitä 15% avustuksen eron kattaa, ja nyt sitten jos tätä ARA-korkotukirahoitusta ei 100% näille hankkeille voida myöntää, niin se varmaan johtaa siihen, että suurimmaksi osaksi nämä hankkeet eivät lähde liikkeelle. Ja tietysti se siellä sosiaalipuolen asumisen hankkeiden osalta tämä tukiprosentti on ollut paljon isompi, siellä yli 30% ja enemmänkin, ja tietysti kun se koko taso on se 15 miljoonaa euroa ensi vuodelle, niin se tarkoittaa, että siitä yksinkertaisesti niille hankkeille sitä riitä niin, että moni käynnistämisvalmis hanke jää nyt sitten piippuun ensi vuoden aikana, ja tietysti siellä on varmaan tarveperusteisestikin näitä haettu näitä avustuksia, mutta tietysti suhdanne mielessä se, että näitä käynnistämisvalmiita hankkeita jää nyt sitten piippuun, niin on erittäin huono asia. Eli tästä syystä niin olen sitä mieltä, että tämä tiputus, mikä tässä avustuksissa on, niin on liian nopea ja liian dramaattinen tähän suhdannetilanteeseen nähden, joka varsinkin pitkittyy. Ympäristöministeriöllä työryhmät ja valmistelu käynnissä näiden eri tukimuotojen muuttamiseksi, mutta varmaan on kuitenkin niin ennen kuin päätökset niistä on olemassa ja niiden pohjalta voidaan sitten avustamista tukea osoittaa, niin siihen menee oma aikansa. Et me kovin toivottaisiin, että tätä erityisryhmien avustamista nyt sitten vuodelle 2025 ja vuodelle 2026 arvioitaisiin uudelleen ja katsottaisiin, että löytyisikö sinne sitten vaikka nyt opiskelija-asumiseen 5-6 miljoonaa euroa, millä uskoisin, että noin 1000 asuntoa ensi vuonna saataisiin liikkeelle, milloin sitten jo aika iso merkitys tuon tuotannon osalta. Ja samoin me ollaan myös nostettu esille, että näitä lyhyen korkotukimallin, niin sanotun 10-vuotisen korkotukimallin ehtoja pitäisi muuttaa sillä tavalla, että siihen soveltuvia hankkeita saataisiin sitten enemmän liikkeelle. Ja tosiaan nämä päätökset tästä nykyistä tukitasosta tehtiin silloin viime vuoden budjettiriihen yhteydessä ja sen jälkeen, ja silloin oletus varmaan oli, päätöksen perustelut oli varmaan se, että tätä voidaan sitten jo vuoden 2025 jälkeen laskea tätä valtuuden tasoa, ja tosiaan nyt siellä on suunnittelupohjassa se, että valtuutta vähennetään vuosille 2026-2027 sitten miljoonalla eurolla tästä 24-25 tasosta, eli merkittävä vähennys. Ja nyt kun tämä tilanne selvästi niin kuin pitkittyy, niin sitä näkymää sinne 25 lisäksi 26 vuoteen pitäisi saada kyllä nopeasti, koska tietysti hankkeiden suunnittelu ja käynnistäminen ja toteuttaminen ottaa oman aikansa, eli tätä tukitasoa pitäisi pystyä pitämään myös vuodelle 2026 selvästi korkeammalla, kun se sitten todennäköisesti tulee näiden päätösten mukaisesti olemaan. Ja nämä viestit on tietysti nyt tuotu tuonne valtioneuvoston ja ympäristöministerin suuntaan, että tätä tilannetta voitaisiin harkita ja sitten tällä tavalla sitten rakentaa tätä siltaa tämän asumisen osalta niin, että asuntoja nyt sitten tarvitsijalle valmistuisi ja sitten toisaalta tätä alan työllisyyttä ja tuotantokapasiteettia pidettäisiin yllä niin, että niin kuin Jouni totesi, niin se kapula ei sitten tippuisi tässä välillä, vaan päästäisiin sitten myös sitten jossain vaiheessa tuohon vapaarahoitteisen osalta parempaan vauhtiin ja vauhtiin ylipäätänsä ja sitten siinä tilanteessa tietysti se voidaan sitten arvioida myös sen valtion tukeman tuotannon taso uudelleen. Et ehkä tämä viesti tähän tämän katsauksen loppuun. Joo, kiitos Aleksi ja Jouni. Onko kysymyksiä nyt osallistujilta? Täällä ei chatissa näy ainakaan vielä mitään, että nyt on hyvä mahdollisuus vielä, jos haluaa jotain tarkentaa. Ei nouse käsiä pystyyn. Oli taas niin tyhjentävä esitys, että ei tule tarkentamisen tarvetta, mutta kiitetään osallistumisesta ja meillä sitten taas puolen vuoden päästä keväällä tulee seuraava suhdannekatsaus ja toivotaan, että sitten olisi näkymätkin jo vähän toisenlaisia.
Mutta älkää myöskään odottako sinne asti, jos on kysyttävää, niin siinä on numeroa ja sähköpostia, että saa laittaa viestiä, vastaillaan mielellään, haastakaa ja kysykää. Just näin, hyvä. Ei muuta kuin hyvää päivänjatkoa kaikille ja kiitos tästä. Kiitos kaikille.